terveeksi. Isännälle iso maha, emännälle peräleviä. Vaikea. Virvon varon tuoreeksi terveeksi tulevaksi vuodeksi. Niin. Älä. Oikeasti ortodoksit ja karjalaiset sanoivat, että Tällä asuin 22 vuotta. Suomessa. Tämä ei osaa. Nyt pitäisi osata. Valovu. Virvon varvon tuoreeksi terveeksi, tulevaksi vuoveksi, sinulle vitsa, minulle palkka. Jumala sinua siunatkoon. Kiitos. Annako lankakerän tänne lähemmäksi? วันนี้เป็นจิตอาสานะคะ เป็นจิตอาสามาช่วยทำดอกไม้ค่ะ วันฮิตเตอร์นะคะ วันฮิตเตอร์ฟินแลนด์ก็คือวันไก่น้อยนะคะที่จะ